Ai se kuvaaja. Hei. Minä täällä pitkästä aikaa. Mä en tiedä mitä videota minä tekisin niin. Mikä on tuttu ja turvallinen video tällä kanavalla? Eiköhän moni teistä sen tiedä. A Rocketin video. Ja tämä on viimeinen. Minä en enää tee tännekään videoita. TikTokiin jatkan vielä, mutta jätän senkin kohta taakseni. Mutta ei sen enempää höpöttelyähköyden ja minuutin tielle höpöttämiseen. Aloitetaan. Kerrankin parempi valotus. Täällä olisi tämmönen kuin powerbank. Sitten me esittelen siis ensin tämmöiset keppilaketit. Sitten meillä olisi ilmavoimat. Sitten meillä on Galaxy. Ja sitten meillä on Sound of Silence. Siinä olivat nyt nämä. Sitten me menemme tämmöisiin miksilaatikoihin. Täällä on taas tuttu viime vuodelta Megamix. Apua. Mutta eihän se vielä riitä. Eihän meidän ottaa vielä myös antimiksekin. Ja tänä vuonna sulle ostettua ilman tämmöisiä patoja. Nämä on Samurai. Joo. Näin minä luisin. Sitten tuli yksi paketti Megabomb. Näin. Ja 2 pakettia iso Salamat-kuninkaita. Hyvä suomennus. Ja sitten tuli vielä tämmönen Powerbox. Ja sitten tuli 3 pakettia SP-tuntereita. Sitten halusin tänäkin vuonna. No näissä ei ole kuvaa, mutta he suihkulajitelma. Täällä on 4. Sitten minä halusin tällaisen. Tämä on Microll Custom 2. Näitä on 2 kappaletta. Ja sitten Mascot Cosmos 3. Cosmos 3. Näitäkin on 2. Tämä video ei ole kovin pitkä, koska tässä ei ole kaikki. Koska en jaksanut kuvata teille yli tunnin. Sitten meillä on tehotuntereita. Tämä on 2. Ja minä olen iloinen, että minä en ole tehnyt vielä mitään sanavirhettä. Kun tuo pakka tuolla takana kasvaa. Iso veljeni puolesta hän halusi äkäisen anopin ja ette tipu vielä lattialle. Näitä on 2. Sitten. Magnum Tunter Kingejä. Näitä on 3. No talotaan minä. Mä tunttauksen yhdestään alas. Sitten meillä on Vesuvius lajitelma. Näyttäköhän tekon kohta tulta.
me hankimme Mars Big Bang. Ja sitten Pyrostarin, tämä on saada täältä. Ja näitä. Sitten tämmönen väsys. Minusta tuntuu, että tässä olivat kaikki tältä vuodelta. Jos en tee edellistä videota, koska mulla oli 2 pussia vielä. Mutta ne ei ole täällä, ne on muualla paikalla. En jaksa hakea niitä. Joten tässä tämä taas olisi. Kiitos kun jos joku edes katsoi teistä tämän videon loppuun. Ensi yhden puolella. Tänne tulee videoita. Yllätys. Jos minä muistan tehdä teille, mä koko ajan katson aivan väärään suuntaan. Pitää olla kahtomatta kameraa. Mutta eipäs minulla hirveästi muuta asiaa. Kiitos kun katsoit tämän videon ja ensi kertaan. Hei.